Rubikin kuutio on tämmöinen klassinen älypeli, joka on jostain syystä saanut semmoisen maineen, että kaikki supernerot kykenevät ratkaisemaan tämän, ja siitä on tullut joku semmoinen, että kun sinä olet nero, niin sinun täytyy ratkaista tällaisia. Ja sitten toisaalta, jos sä et ole nero, niin sitten sulla on vaikeuksia tämän kanssa, ja se on semmoinen olemuksellinen juttu. Tosi monet on sanonut, että nämä Rubikin kuutiot on tavallaan vaan semmoinen gimmick-lelu, ja esimerkiksi mun puoliso on semmoinen, että hän sanoi, että hän luki yhden kerran ohjeet netistä ja sen jälkeen näiden ratkaiseminen on aika mekaanista ja hän sitten niitä ratkookin. Minä taas sitten, joka olen tunnettu siitä, että olen varsinkin itse sitä mieltä, että olen supernerojen kaikista ja jotkut ovat sitten minun jopa liittäneet tällaisia epäilyjä erinäköisistä Aspergereista ja muista autismin kirjon jutuista. Niin minulle tällaiset ovat tietysti sitten kovasti tärkeä kolaus egolle. Tosin siis on sanottava, että olen minä sellainen sademies, että kun minulle sanotaan nyt vaikka heittää tällaisen Rubikin kuution, ja niin minä sitten katson sitä Rubikin kuutiota ja kääntelen sitä hetken aikaa ja laitan sen selän taakse. Ja siinä menee joku ehkä 12 sekuntia, jonka jälkeen mä saan sanoa, että kiitos.